Siitä vaan, ihan sama se on, vaikkei se nauhalle tuliskaan. Hei vaan hei, ja tervetuloa tämän ohjelman pariin. Huomenta, päivää, iltaa, yötä. Mitä kellonaikaa sitten onkaan, kun kuuntelet tätä lähetystä? Niitä edelleen joku varmaan voi myös katsella. Nyt on ollut, kun on laitteisto vaihdettu jälleen kerran höpötellä tässä nyt varmaan ties hamaan loppuun asti, niin äänen kanssa jonkin verran ongelmia ja nyt toki sitten myös tuommoista vielä flunssan jälkimaininkia itsellä, joten se ei yhtään paranna asiaa, mutta ajattelin nyt silti, että kun tästä on nyt vähän edes tervehdytty, niin pitäähän se nyt kuitenkin istahtaa ja tehdä. Niin paljon oli taas mielessä, että josko nyt se kamelin selkä katkeaa ja nämä jää tähän, mutta ei, kyllä me vedetään tässä. Täällä edelleen ollaan ja eteenpäin laukataan. Niin äänessä tosiaan se, että siis siellä oli semmoista vähän turhaa ehkä filtteriä, yritin vähän hakea semmoista, kun netistä niin kattelee semmoista, että mikä on hyvä tavallaan niin kuin säätö noille äänille ja äänen tasoille ja muille. Ja sitten loppujen lopuksi toteaa kuitenkin, että oma ääni on sen verran tarpeeksi sekaisin, että sehän ei mitään filtteröintiä kaipaa. Sohva Gate Update 8, ei ole vieläkään uutta sohvaa, vaikka vasta viime jaksossa sitä puhuinkin, mutta tästä tulee nyt tämmönen jatkuva, saanko minä koskaan mitään aikaiseksi homma. Edelleen paikat kipeänä sen takia, että pitäisi olla uusi sohva, mutta ei ole, mutta ehkä se ei ketään kiinnosta. Tosiaan hypitään miljoonaa eri asiaa ja 67 eri lopputulosta, mihinkään ei siis päästä. Kipeänä olin hetken aikaa, nyt on itse asiassa semmoinen aika, että tosi moni on kipeänä ja on vähän töissä joutunut tekemään sitten tuplavuoroa ja omia vapaita tekemään, koska muut ovat, koska joku hoiti sitten toki myös minun muutamat sairaspäivät. Kumma juttu sitä oli tosi monella, siis jo varmaan alkukuukauden oli semmoinen tosi vetämätön, voimaton olo ja sitten vaan yksi kaunis tuo päivä, niin se iski sitten sillain tietenkin vapaa päivänä niin kuin aina, että toi. Mutta mistä syystä taas niin kuin nyt tässä vaiheessa, siis mä en tiedä koska mä opin lopettaa tästä hommasta kokonaisuutena, että mä en stressaa tämän lähetyksen toimivuudesta. Mä näen, että asiat liikkuu, palkit liikkuu, minuutit liikkuu, numerot liikkuu. Nyt jostain syystä tuolla ulostulon miksi tämä nyt sanotaan, siis tuo tuommoinen tarkasteluruutu, niin siellä ei näy mitään. Yleensä se on semmoinen, mikä auttaa itselle sen vahvistamaan, että kaikki toimii ja no, mennään nyt taas sillä sitten. Tosiaan jälleen kerran semmoista, vaikka ei sitäkään ole hirveän kauan aikaa tai ainakaan tunnu siltä, niin kerranhan on toi lähetys mennyt taivaan tuuliin. Parhaani mukaan yritin sitten kerrata, mitä siinä olisin höpötellyt, mutta eihän siitä tullut samanlaista. Siitä on ehkä pieniä osia on tallessa, mutta et hyvin vähälti kai mitään, mutta en tiedä sitten, mitä sillä tekee. Tää tuntuu kuitenkin aina, niin kuin mä oon puhunut, semmoista varmimmalta tavalta tallentaa ja nauhoittaa näitä asioita. Mäkin nyt tässä sitten samalla vähän keskittymiskykyäni sekoitan ja siirtelen vähän tavaraa tonne ja tänne ja tonne. Mut joo, ensimmäiset pakkasyöt on tässä ollut jo ja
ei mulla ole taas oikeastaan sen isompaa, tärkeämpää asiaa muuta kuin se, että kunhan tullaan pilaamaan, tai ei edes pilaamaan, se on tyhmä sano, en mä ajattele sitä niin. Tulen käyttämään omaa aikaani vain tänne äänialtojen syövereihin. Tota, nyt hukkuu ajatus, lähinnä siis silleen, että koska ei taas ollut ajatusta, mä vaan niin kuin, että tänään istun ja tänään teen jälleen kerran. Välillä se tuottaa tulosta, joskus se ei tuota. Nyt toki siis on kirjaimellisesti melkein taas repinyt itteni sängystä ylös tähän sillä, että siinä nyt taas, niin kuin on monesti puhunut, niin menee aina se melkein tunti, että kun laitat ohjelmat pyöriä ja katot kaikki kuntoon, teet vähän grafiikkaa, pistät tätä ja teet tota ja sitten vielä kahvit tulille ja kaikkea, niin sitten huomaakin, että siinä kaikessa on mennyt tunti, että pääsee aloittamaan, kun sitten taas niin kuin monesti tulee se fiilis, että jos nämä olisi vaan niin kuin 24H kiinni, että voisi vaan nappia painamalla pistää nauhoittaa, niin oikeasti saattaisi jopa olla, että useammin tulisi. Se on niin kuin jossittelua, koska en tiedä. Tota, kuinka paljon tää tykkää, jos mä ihan suljen tän tuolta, koska siis kaiken pitäisi silti toimia. Nämä on taas näitä aikoja, mennään syksyä, että kaikki ohjelmat haluaa päivittää ja ohjelmista on tulossa uusia versioita. JNE, niin se on semmonen, mikä tekee aina semmosen. Nyt on ajatus hukassa, kun mitä mä oon hakemassa. Olisi pitänyt tonne mennä ja... Voi. Ei tää oo taas yhtään... No en mä sano, että taas koskaan mitenkään ammattimaisempaa ollutkaan, mutta on taas myös osittain sitä, että koska mulla on jälleen kerran mahdollisuudet ja laitteet toteuttaa tätä, niin miksikäs ei? Toi. Mm. No nyt sinne ainakin saatiin tuo. Mä en tiedä. Tässä on nykyään OBS ja sitten tää suoraan YouTube-homman kanssa ongelmia. Mä edelleen olen hyvin haluton, totta kai jälleen kerran jos sähköt menee, niin kaikki loppuu, mutta hyvin haluton siis siihen, että mä tallentaisin koneelle mitään. Moni tekee sitä, moni suosii sitä, se ehkä säilyttää tietyllä tavalla sitä äänikokonaisuutta, äänen laatua eri tavalla, sä pystyt vähän muokkaamaan sitä eri hommaa, mutta jotenkin edelleen, vielä kun tämä on tällaista, mitä minä teen ja teen sitä tälleen, niin se, että mä tavallaan nauhoitan tämän liveen ilman, että kukaan näkee sitä vasta, kun mä julkaisen sen, niin toi, tai vasta niin kuin sen jälkeen, kun olen painanut, että julkaisen, niin se tulee näkyviin, ettei tätä ei editoida millään tavalla. Tähän ei tule. Tämä taas tuntuu, että miksi mä nyt taas höpötän, mutta ihan sama. Aina voi olla uusia ihmisiä, jotka kuuntelee, aina voi olla uusia ihmisiä, jotka tulee tässä vaiheessa vasta mukaan. Niin editoin millään tavalla, mikä toki tarkoittaa sitä, että kokonaisuutena tämä ei ole niin tiivis, hyvä, semmoinen aina kuunneltava muoto, mitä joku on tottunut kuuntelemaan, mutta se johtuu nimenomaan siitä, että se on tottunut kuuntelemaan tai se on totutettu kuuntelemaan sellaista tietynlaista, mikä on myös koukku saada kuunteleen sen yhden tietynlaisen tahon, tietynlaisen tyylin niitä kästejä. Se, että itse jos vaikka puhuu ja siinä menee vähän pitempään sen ajatuksen tuottamisessa ja sen äänen saamisessa, niin kuin, vähän niin kuin kaikilla menee, se, että sä et ole välttämättä semmoinen ihan niin kuin sekunnissa kiinni vaikka jossain vitsissä tai muuta, mutta editoimalla sä saat siitä niin paljon dynaamisempaa, sellaista tavallaan, joka kuulijan korvaan kyllä kuulostaa paremmalta, mutta se ei loppujen lopuksi ole niin aitoa kuin se kuulija ehkä kuvittelee. Ja se tekee sitten taas osittain myös vähän hallaa siihen, että jos tällainen nauhoittaa niin kuin käytännössä niin kuin editoimatta suoraan sitä asiaa niin kuin kirjaimellisesti ja puhtaasti niin kuin editoimatta, niin
sitä ei taas sit väki välttämättä kuuntele. Mä en tarkoita nyt omalla kohdalla, vaan puhutaan nyt yleisesti siitä, että jos joku vaikka kertoisi jotain oikeasti tärkeää asiaa tai kertoisi jostain asiasta juuri sillä niin kuin se on, ja jos se ei vaikka omista halua tai viitsi editointityökaluja käyttää, mikä välillä on hyvä ja huono homma, niin välttämättä sitä sen ohjelmaa ei kuunnella vaan sen takia, että se vaikuttaa pitkäveteiseltä ja jaarittelevalta ja semmoiselta, mikä ei mene eteenpäin samalla tavalla kuin se, että jos editoidaan ja tehdään asiat sillain, että se ajatus menee yhtä nopeasti kuin ajatus myös siinä toisessa, vaikka ihmiset joutuu miettimään, ne joutuu sisäistämään. Jos on vaikka joku haasteltava, siltä kysytään jotain, niin se joutuu oikeasti miettimään sitä asiaa. Siellä saattaa olla jotain välijuttuja, sieltä voidaan poistaa jotain keskustelua. Sekin on yksi asia, mitä ei hirveän moni, en tarkoita kaikkia, en tarkoita juuri sinua, vaan se, että hirveän moni ei niin kuin esimerkiksi tajua, että on joku vaikka keskustelu, niin sieltä on voitettu jättää semmoinen just turha vastaus tai turha osa siitä vastauksesta pois, mikä ei muuta sitä vastausta, mutta se tekee siitä vaan semmoisen tiiviimmän. Ja sitten se saa välillä myös ihmisissä näyttää siltä, että miten ne vastaa tosi nopeasti, tosi korrektisti, tosi fiksusti. Ja sitten jos sä näet sen vaikka oikeasti ja oikeassa elämässä, niin sehän voi vaikuttaa tosi tyhmältä se henkilö, vaan sen suhteen, että eihän se vastaakaan tollain, tai sillä kestää kauan, tai se silloin joku tietty semmoinen, vähän niin kuin tiedän sen, mä en pääse siitä mihinkään, se on ollut mun koko elämän ajan. Ihmiset välillä valittaa siitä, mutta siitä ei pääse, on mulla tää niin kuin sana. Siitä ei vaan pääse pois, mutta muut ei ymmärrä. Semmoista, jotka ei käytä esimerkiksi täytesanoja niin paljon, sillä tavalla, miten esimerkiksi joku toiset käyttää, niin ne ei ymmärrä aina kaikki, että kuinka vaikea on päästä niistä tietyistä semmoisista lauseista, sanoista, teoista, asioista irti. Niille se voi tuntua helpolta ja niille se voi tuntua ärsyttävältä, mutta se, että se toinen ihminen lähes aina ei tee sitä mitenkään tarkoituksenomaisesti tahallaan tai ärsyttääkseen. Se on vaan puhunut sillä tehnyt sillä vähän sama kuin itseä taas ärsyttää, tai ei sano, että siis, no ärsyttää joo toisaalta tässä niin kuin viime vuosien jo aikana se, että jos joka toinen sana pitää olla kirosana, kun sä puhut jotain, sä innostut vähän selittää jostain, niin joka toinen pitää olla niin kuin sitä ja tätä ja sit se, että koitetaan hakea sillä semmoista ponnetta siihen omaan puheeseen ja tekstiin se, että jos sä käytät niin kuin paljon kirosanoja, itsekin toki kiroilee kyllä, mutta se, että jotenkin tuntuu siltä, että siis mitä vähemmän sä tarvit niitä sun keskustelutaitojen ohella, niin se vie asiaa paljon fiksummin perille. Myös se, että vaikka sä juttelisit ihan kaverin kanssa. Ei se tarvi niitä. Se tekee siitä vaan likaisempaa. Se tekee siitä sillä tavalla niin kuin, ei huonompaa, mutta semmoista, no tavallaan vähemmän tärkeää mun mielestä, jos sä käytät. Mutta sitten mä ymmärrän myös sen, että itse kun puhuu, ja mä en edes sisäistä tiedosta sitä, että sanonko mä ja koska se niin kuin tulee sinne väliin. Että vaikka mä pyrkisin sitä välttämään kuinka paljon, niin se tulee aina jonnekin väliin. Niin se on ihan varmasti samalla lailla, että joku luulee, että toi ei tiedä, toi ei osaa, se ei ymmärrä, siellä tulee täytesanoja liikaa. Ehkä kuitenkin enemmän, mitä itsellä on omalle kohdalle tullut, on se, että mä en pääse niin nopeasti siihen pointtiin, kun jotkut ihmiset haluaa. Jotkut haluaa paljon nopeammin. Toki siihen vaikuttaa paljon se, että minkälaiselle ihmiselle sä puhut, mutta se, että kun jotenkin musta tuntunut tässä aikoina, että mun täytyy, jos mä selitän jonkun asian, niin se täytyy tulla, että mä selitän sen sillä tavalla, että mä tiedän, että mä olen selittänyt sen niin hyvin, että jos joku ei ymmärrä sitä tai ei tee niin kuin mä kerron, niin silloin se ei johdu minusta, mikä johtaa taas useasti siihen, että kun puhuu ja selittää, niin se tavallaan miten puhuu, niin se menee tosi semmoiseksi pitkäksi ja sitten tavallaan jälleen kerran, jos otetaan tämmöinen vaikka ADHD-ihminen esille, joka aivot menee ja tuhatta ja sataa muutenkin ja
pyritään hyppään aina siihen johtopäätökseen, mikä itse asiassa fun fact, ADHD-ihmisillä se lauseen ja idean ymmärtäminen on erittäin hyvällä tasolla. Ne on semmoisia jopa niin kuin hyvin pelottavalla tasolla, että ne on, ei nyt voisi prosentteja sanoa, mutta siis lähes 90% aina, kun ne kuuntelee jotain ihmistä, joka puhuu hitaasti, niin ne on jo siellä tavallaan maalissa, ne on jo siellä, haluaa odottaa sitä niin kuin loppuhommaa, että ne pääsee sanoa sen oman asiansa, niin tämmöinen ihminen tavallaan niin kuin eniten varsinkin siitä, ei nyt välttämättä vihastu, mutta niin kuin on todella harmissaan semmoisesta jo pitkään puhujasta, jos tavallaan se itse pääsee jo sinne tavallaan hänen mielestään siinä vaiheessa oikeaan ratkaisuun, ja sitten loppujen lopuksi vielä kun käy ilmi hänelle, että se olisi oikea ratkaisu, niin sehän vasta niin kuin tämmöistä ihmistä oikein niin kuin syö sisältä. Toi. Mutta on siis monia muitakin, mutta se on niin kuin helpoin esimerkki, että siinä huomaa varsinkin, että jos on yhtään semmoisia tietyn kirjon piirteitä toisessa ihmisessä, eikä se tarkoita koskaan, että sitä tarvii olla sillä tavalla, että sit olisi tutkittu tai muuten, enkä mä teen niitä asioita sen takia, että mä näkisin niitä siinä toisessa ihmisessä. Ne vaan tulee aina sitten orgaanisesti huomattua siinä keskusteluja muiden aikana, että minkälainen sitten se ihminen on tai millä tavalla se niin kuin ajattelee tai mitä muuta hänellä on ehkä siellä mielessään, niin on juuri tämä, että tota, mä alan puhuun ja selitän jotain asiaa, niin se, että siellä mennään jo sillä, että no niin, ja sitten, tai tullaan. No vähän sama, mikä itsellä monesti on just kanssa, minkä mä huomaan tuossa, että tietynlainen semmoinen reunapiirroin itselläkin varmasti jotain tällaista on, niin se, että kun puhuin tuosta tavallaan just siitä että jotkut menee niin kuin 1100 eteenpäin ja on siellä odottaa jo sitä tavallaan, että se toinen pääsee samaan. Ja jaha, nyt pitäisi vasta herätä, mutta heräsinkin aikaisemmin. Unohdin tuolla laittaa pois. Toivottavasti se nyt ei kuulunut. Herätyskello siis pärähti soimaan. Tota, ja hukkuu ajatuskin siis samalla. Tai hukkunut. Niin kuin piti siis sitä sanoa, että esimerkiksi itsellä on ollut semmoinen, että ja mä oon siitä siis vuosia yrittänyt päästä pois. Jossain kohtaa se toimii hyvin, jossain kohtaa se on helppoa ja jossain kohtaa se on paljon vaikeampaa. Mutta se, että siis mulla on just nimenomaan se huonoin homma siinä, että kun puhutaan toisen ihmisen, 3 ihmisen, 4 ihmisen ryhmän kanssa jotain, ja mulle tulee joku idea, tai mulle tulee joku samaistuttava asia siihen juurikin, mistä just puhutaan, niin mä tosi useasti lähden keskeyttää sitä asiaa. Onneksi on ihmisiä, jota ei pysty keskeyttämään, jotka jatkaa vaan sitä hommaa. Totta kai suurin osa ehkä oman kohan lähipiirissä on tottunut jo siihen, että sitten vaan mennään, puhutaan, tehdään. Ei. Ja kyllä mäkin tajuan sen itse sitten ehkä siitä sen sekunnin päästä ja annan olla ja kuuntelen loppuun ja sitten vasta puhun sen mun asian, jos mä muistan. Mutta kun mulla on tosi useasti just se, että sitten jos mennään jo siitä aiheesta sitten toisen ihmisen aiheeseen, ja sitten se alkaa puhua, ja sitten mennään vaikka 3 ihmisen aiheeseen, ja sitten sen jälkeen puhutaan ja kysytään vaikka yleisesti, että no mitä ihmiset on mieltä, niin mä oon ehtinyt jo unohtaa sen ensimmäisen ihmisen tarinan aiheen, mihin mun piti sanoa jotain. Ja jotenkin mulla on tullut aina siitä semmoinen huonolla tavalla se, että niinku pitää just siihen kohtaan päästä se sanoa. Ja se saa vaikuttaa niinku sen oman puheen siltä tai oman käyttäytymisen siltä, että keskeyttää toisten ihmisten puheen, mikä ei pidä taas paikkaansa, koska sitten jos ihmisten kanssa keskustelee, niin mä muistan tasan tarkkaan sen kohdan, mihin se toinen ihminen jää, ja mä pystyn sieltä käytännössä niin kuin pyöräyttämään hänelle takaisin sen tarinan niin kuin liikkeelle sit siitä pysäytyskohdasta, mutta se ei myöskään kaikille toimi. Et vaikka mä tietäisin tasan tarkkaan, mitkä lauseet ja mitkä sanat se toinen sanoi ennen kuin mä keskeytin sen, niin se ei helpota, koska mä saatan hänen ajatuksen katkaista sitten siinä ja sellaiseksi se menee. Ei sillä, että se niinku haluaisi, että se menee, mutta sellaiseksi se menee välillä. Ja se on juuri ihmisten välisten, vaikka mä tiedän miksi me hypättiin ja missä vaiheessa me tultiin tähän, mutta välisten kanssakäymisten
varsinkin omankin työn ohella huomaa, että kun ihmiset kuuntelevat, ihmiset ymmärtävät asioita niin paljon eri tavalla, niin se, että miten mä selitän asiat yleensä, on se, että jollekin se saattaa kuulostaa tosi semmoiselta niin kuin pitkäveteiseltä, just semmoiselta, että niin kuin siinä kestää kauan päästä siihen pointtiin, mutta se, että silloin mä oon ainakin hoitanut sen oman tonttini sillä, että se asia on kerrottu niin hyvin kuin se on mahdollista. Enkä sano, että kun aina välttämättä ei voisi sanoa sitä uudestaan, mutta se, että sit jos se toinen ihminen ei ole kuunnellut, ei halua ymmärtää, ei ymmärrä, niin se ei ole koskaan itseltä pois. Koska se, että se tavallaan, millä tavalla mä taas sitä sit selitän, niin se ei ole huono homma. Hei, nythän mä vasta huomasin tosiaan siis tässä kohtaa, että se minkä takia tämä homma ei toimi. God dang it. Tästä tuleekin nyt mielenkiintoinen homma. Tää on nyt onneksi tallentanut tän, mutta mähän on huomannut, että mä oon painanut vaan recordingia. Eli tää menee nyt mun koneelle. Yps. Ja nyt kun mä siirrän tän täältä kanavalle, niin se tulee yhtenä ainoana omanaan sinne sivulle, kun ne kaikki muut on siellä podcast-puolella. No, ei välillä käy näinkin. Nyt sitten se, mihin asti tämä nyt tosiaan kestää, niin toivottavasti tämä nyt kestää ainakin tän aikaa. Ja mähän voin sitten laittaa alas. No, tulipa tääkin testattua. Mä rupesin tuossa vaan miettimään, että kun se ei vieläkään päivittynyt toi virtuaaliruutu tonne, niin se johtuu ehkä siitä, että tuo pään takana niin mä painoin niin monta kertaa vaan tota recordingia, kun mä testasin, että toi ääni nyt on sentäs kiitettävä homma. Niin. Mut joo, näinhän se on nähtävää. Mutta siis joo, siitä oman puhumisen tavasta ja siitä, niin silloin tavallaan mä voin kuitenkin ainakin sanoa, että se on selitetty, se on tehty, se on sanottu semmoisella tavalla, että se pitäisi ymmärtää. Koska elämässä on tullut nyt niin monta kertaa vastaan tilanteita, milloin syyttävä sormi syyttää. On se sitten ollut niin sanotusti siviilielämässä tai työelämässä, mutta kun syyttävä sormi syyttää, niin silloin se syyttäjällä on jo joku näkemys siitä asiasta. Se syyttävän sormen käyttäjällä on yleensä jo joku niin kuin omasta mielestään oikea vastaus asiaan, useasti se, kuka on päässyt ensimmäisenä sen asian kertomaan. Ja näiden asioiden pohjalta on tullut nähtyä tätä syyttävää sormea ehkä vähän liian usein, ja varsinkin siltä kannalta, että sitten kun sä sanot sen oman tavallaan puolesi asiaan, niin sillä ei ole enää mitään väliä. Se päätös on tehty, se syytös on jo annettu, se tavallaan käsky käy ylhäältä jo alaspäin ja toteutamme asiaa sen mukaan. Se, että se oma selitys ei aikanaan ole enää riittänyt, niin se, että siitäkin syystä, kun näitä asioita on tällä tavalla tapahtunut ja käynyt, niin on tullut sitten tehtyä just niitä valintoja, että siitä syystä se, miten puhuu, miten käyttäytyy, miten selittää asiat, miten ne asiat niin kuin näyttäytyvät edessä, niin ovat tämmöisiä. Ja sitä ei moni välttämättä ajattele just sillä tavalla, että se on just sama se, että jos on ihminen, jolle on paljon huudettu ja paljon on elänyt kovan äänen parissa ja sitten tavallaan joku puhuukaan vähän kovempaa, niin se voi vaikuttaa semmoiselta, että hänelle huudetaan, vaikka kyseessä ei ehkä ole sen puhujan puolesta semmoinen niin kuin asia. Tai se, että nyt esimerkiksi omalla kohdalla, varmasti monella muullakin, mutta jos jostain asiasta tavallaan vähän niin kuin innostuu tai siitä puhuu tai tietää juurikin mistä puhuu ja on just siinä asian niin kuin just siinä asiassa niin kuin tavallaan se tietävin, niin useasti se saa vaikuttaa sen myös semmoiselta, ei nyt ehkä kusipää ole se
mutta saa vaikuttaa semmoiselta niin kuin ylimielisemmältä, koska tietää siitä asiasta. Ja sekin on välillä, huomaan itsessäni myös niitä, mutta siis se on myös välillä sillain väärin. Ja toiset taas sitten toisella puolella tekee sen semmoisena niin kuin opettavaisena, että kun minä tiedän, niin nythän minä pääsen opettamaan. Se toinenkin saattaa sen tietää. Se toinen saattaa ehkä jopa tietää enemmän, mutta se vaan päättää olla, että se ei sano siitä mitään. Ja se saa sen tilanteen vaikuttaa semmoiselta, että se molempien ihmisten vastakkainasettelut tulevat sitten kärjistymään joissain asioissa. Tota, ehkä en mä nyt ihan vielä lopeta, mutta se, että pieni semmoinen takaraivokutina on kuitenkin tämän onnistumisen suhteen siinä, että mä toivon, että tosiaan tämä kaikki on tallentunut ja mä saan tämän kaiken nyt sitten siirrettyä sillä vähän virallisemmalla tavalla sitten tonne eettereille. Toki tämä antaa nyt myös sen mahdollisuuden, että saan tuonne tota, Spotifyn puolellekin siirrettyä tämän suoraan, eikä tarvi odottaa sitä päivää. Siinä on jotenkin tuossa YouTuben live-nauhoituksen algoritmissa semmoinen, että se prosessoi sitä taustahommaa niin pitkään, että siinä menee aina semmoinen muutama päivä, että sen saa sieltä sitten tallennettua ja sen jälkeen siirrettyä sitten vasta toiseen kanavaan. Joskus ehkä muihin kaikkiin kanaviin, mutta mennään nyt tälläin ja heitetään nyt tähän väliin tämä, että jos satut tätä tosiaan YouTuben puolella kuuntelee, peukku ylös, peukku alas, valinta on aina ja ikuisesti tulee olemaan sinun. Spotifynkin puolella on jotain tällaisia vastaavia. Se, miksi mä edelleen teen näitä, jos nyt sattuu oleen, että on joku, joka ei ole kuunnellut sieltä alkupään, ja tosi monissahan jaksoissa sitä tulee höpötettyä, mutta on enemmänkin edelleen ja vain sitä, että omaksi huvikseen ja siihen, että saa tehtyä ja pystyy tekemään, niin mä teen näitä. Ja myös siitä syystä, että ei tämä yksi ääni enempää mitään ja ketään haittaa. Se, että tämä voi jollekin joskus ehkä olla vaan sillä, että taustalla hetken aikaa tekee jotain, niin tätä voi kuunnella, tämä voi pyöriä siellä taustalla. Tässä ei ole semmoista, no mä tein tosiaan ton yhden kauden tuossa välissä, missä mä koitin kiteyttää ja puhua vain elokuvista ja pitää semmoista ideaa, mutta mä oon ainakin pyrkinyt siihen, että mä en valmiiksi mieti juuri mitään ja kaikki tulee, mitä tuleekaan, niin hyvin sillain orgaanisesti. Siellä joskus saattaa olla jotain hyvää, tosi useasti varmaan ei ole mitään kauhean fiksua, mutta kuitenkin se, että tämä on tällaista ja tällä mennään eteenpäin. Ää, vuotta on jäljellä niinkin vähän oikeastaan, että 2 jaksoa enää sitten tämän vuoden puolelle joulukuussa. Ehkä taas jotain vähän jouluisempaa, mutta sitäkään en lupaa, että näin tapahtuu. Se ehkä nyt taas pahoitella ilman, että pahoittelee, että ääni on aina mitä on ja nytkin tosiaan vielä vähän sitä flunssan tai kausi-influenssan, mikä nyt sitten itselle sattuikaan, niin jälkimaininkeja tässä on, niin vähän toi tommonen oman äänen tässä jo puhuessa huomaa, että tommoinen pieni honotustyylinen, vähän on räkää vielä pään sisällä, niin on läsnä, mutta aina ei voidakaan päästä sinne timanttisaavutukseen. Kyllä siellä ehkä siihen, jos edes kolmossijalle pyrkii, niin on aina parempi se, että jos täydellisyyttä tavoittelee, niin sitä ei varmaan koskaan saa haltuunsa. Ehkä se oli nyt kuitenkin loppujen lopuksi se asia, mitä mä halusin tässä tällä kertaa höpötellä, oli nimenomaan tämä höpöttely ja höpöttelyn tavallaan se kokonaisuus siihen, että ihmiset kuulevat, ihmiset kuuntelevat omalla tavallaan ja sisäistävät asiat eri
tavallaan, toiset nopeammin, toiset hitaammin. Tämä on mun tapa tehdä näitä asioita ja tämä tuskin tulee kuitenkaan tässä aikain saatossa muuttumaan. Minä kiitän, että jaksoit tämän pienen hetken tämän höpöttelyn parissa olla ja seuraavalla kerralla jotain hyvin samankaltaista, mutta toisenlaista. Joskus mä opin lopettaa nämä asiat paremmin, mutta tähän hetkeen ja tähän kertaan minä sanon moi.